Mä oon pyrkinyt tekemään tämän esityksen nyt sitten niin, että toisin esille julkisia työvoima- ja yrityspalveluja ja TE-hallinnon toimialaan kuuluvaa tonttia, sitä koskevaa lainsäädäntöä ja sitten mitä mahdollisuuksia se antaa. En tule minäkään käymään kattavasti kaikkea läpi, että esimerkiksi työlainsäädäntöön en puutu lainkaan. Työlainsäädäntöhän koskee meidän koko yhteiskuntaa, eli keskityn tässä sitten TE-toimistojen työhön, toimivaltaan siihen, mitä TE-toimistot tarjoavat palveluja. Ja tämä mun esityksen sisältö tosiaan niin keskittyy TE-palveluihin ja näiden palvelujen saatavuuteen kahden lain näkökulmasta, eli laki julkisesta työvoima- ja yrityspalvelusta ja sitten laki työllistymistä edistävästä monialaisesta yhteispalvelusta, joka on tämän vuoden alusta tullut voimaan. Ja sitten ihan lopussa muutama sana, mitä on tulossa mahdollisesti hallitusohjelman kärkihankkeisiin TEMin osalta, koska niillä on sitten voipi olla lainsäädännöllistä vaikutusta. Ihan alkuun pikkusen sen verran käsitteistä, että me puhutaan nykyisin työ- ja TE-toimistoista, me puhutaan tästä TE:stä niin monessa paikassa. Työ- ja elinkeinoministeriö, työ- ja elinkeinotoimisto, työ- ja elinkeinohallinto. Tämä TE-lyhenne tuli käyttöön 2013 alussa, kun laki julkisesta työvoima- ja yrityspalvelusta lanseerattiin. Ja tämä on siis suomenkielinen lyhenne ja tätä ei ole ruotsinnettu. Et jos te katsotte TE-toimistojen logoja, niin siellä lukee TE-palvelu Chester Service. Siitä voidaan olla monta mieltä sitten, mutta että siis tämä TE-lyhenne ja sen käyttö on edelleenkin ehkä sellainen, että se ei aina sitten ihan istu, kun näitä nimiä on muuttunut, että omaa sukuaan jotakin on nykyisin jotakin muuta. Mutta sen voisi ehkä todeta, että TE-keskusta ei ole enää olemassa. Se esiintyy yleisessä kielenkäytössä, mutta siis entinen työkkäri, nykyisinkin saa sanoa työkkäri, niin se on TE-toimisto. Ja sitten ELY-keskukset oli ennen TE-keskuksia, mutta nykyisin ne on ELY-keskuksia. Ei tästä sen enempää, mutta tämmöisestä viestinnällisestä yhtenäistämisestä voidaan olla monta mieltä, että onko se hyvä, onko se toimiva, miksi muuttaa jotain, mutta tämä on ehkä enemmän nyt mun oma mielipiteeni, mutta että se, että niin kohta 3 vuotta tämä on lanseerattu ja varmaankin tässä viestinnällisyydessä on vielä sitten jotakin esillä, mutta ehkä sen verran, sen takia tuon sen tässä esille, että kuitenkin sitten tämä TE-keskus tulee nykyisin niin helposti, jos se ehkä sitten kuitenkin on se, että kun sitä ei sitten enää ole, niin silloin kun sen työkkärin kanssa ollaan tekemisissä, niin se on TE-toimisto. Lainsäädäntö, linkit tuossa teille sitten jatkokäyttöäkin varten esille, ja todettakoon, että tämä on siis linkit näihin TE-palveluihin, eli se mitä TE-toimisto tarjoaa, niin niistä on säädetty laissa julkisesta työvoima- ja yrityspalvelusta, ja siellä on sitten kerrottu, että miten näitä palveluja voidaan tuottaa, mutta myös sitten lueteltu nämä palvelut. Ja sitten se laki monialaisesta työllistymistä edistävästä yhteispalvelusta, niin se ei sinällään ole tuonut uusia palveluja, sen takia se ei nyt ole tässä listassa TE-palveluina, vaan siinä on kyse TE-palvelujen tuottamisesta tietyssä yhteistyörakenteessa. Sitten voi olla, että ette ole tietoisia siitä, että työ- ja elinkeinoministeriö antaa myös sit julkisena asiakirjana soveltamisohjeen siitä, että miten tätä julkisen työvoimapalvelulain miten sitä sovelletaan, ja se on siellä Finlexissä myös, viranomaismääräyksissä, ja sieltä toki, eli se on siellä julkisesti nähtävillä, ja sieltä voi joskus ehtiessään ehkä sitten käydä tutustumassa, mutta ei tietenkään tarkoita sitä, että muu kuin TE-toimiston henkilö olisi velvollinen niin kuin osaamaan ja soveltamaan sitä lakia, mutta että esimerkiksi kansalaisyhteydenotoissa, kun olen antanut nämä linkit eteenpäin, niin asiakkaat on ollut varsin tyytyväisiä siihen, että he on saanut tietoa, mistä he saa tietoa siihen, että mihin heidän kohtelunsa perustuu. Eli ihan yksittäisiä kansalaiskirjeitä, kun meille tulee tuonne TEMiinkin, niin on tullut tämän tyyppistä yhteydenpitoa, vaikka ei tietenkään voida sitten ihan henkilökohtaisesti lähteä neuvomaan yksittäisiä kansalaisia. Itse edustan sitä näkemystä, että
kansalaiselle, asiakkaalle tulee kertoa, mistä hän saa tietoa itseään koskevista asioista. Eli, ja se on varmasti nyt teillä tässä osallisuuden näkökulmastakin tässä hankkeessa yksi semmoinen tärkeä pointti, että miten asiakas voi vaikuttaa itseään koskeviin asioihin, mistä hän saa tietoa. Voi olla ehkä, että teillä on jossain hankkeessa mahdollisuus tehdä sitä myös yhteistyössä, eikä vaan sanoa, että mene sinne nettiin katsomaan, eihän se silleen tietenkään toimi. Mutta se tieto ja tietoisuus siitä, että missä on päätetty tai kirjoitettu, että miten minua kohdellaan, tämä on oikeastaan se myös se, mihin Evelina viittasi, että laki sosiaalihuollon asiakkaan oikeuksista ja velvollisuuksista, nämähän on myös siinä mielessä ovat julkisia asiakirjoja, että kuka tahansa näitä voisi käydä katsomassa. Mutta ei tietenkään edellytetä, että kansalainen sit itse osaa kaiken tulkita, vaan sitä varten on sitten apua ja tukea. Sitten ehkä tästä lainsäädäntökehikosta julkisten työvoimapalvelujen osalta sen verran, että niin kuin Evelinakin tuossa viittasi, niin lainsäädäntö voi olla sellaista, että siellä on hyvinkin yksityiskohtaista sääntelyä. Ja näissä meidän työvoimapalvelua ja TE-toimiston toimintaan koskevissa laissa, joita tänään käsittelen, niin tässä ehkä on sitä jonkun verran tämmöistä yksityiskohtaista tässä työvoimapalvelulaissa. Esimerkiksi siellä on lueteltu sitten nämä julkiset työvoimapalvelut ja sitten se linkitys työttömyysturvalakiin, jossa sitten luetellaan työllistymistä edistävät palvelut, jolloin sitten jos joku on jotain muuta eikä ole näissä laissa, niin silloin sitä ei sitten oteta huomioon näissä esimerkiksi etuuksien määrittelyssä. Mutta sitten tämä laki työllistymistä edistävästä monialaisesta yhteispalvelusta, mulla on siitä oma setti tuolla lopussa, niin se on enemmänkin semmoinen puitelaki, joka tarjoaa raamit sille, miten palveluja voidaan sitten yhteistyössä järjestää. Palaute ja semmoinen oma kokemus on, että sitten kun tehdään työtä näiden lakien ohjaamana, niin toisaalta usein kaivattaisiin hyvin yksityiskohtaisia ohjeita, että tämä ja tämä. Että voisi ikään kuin käsikirjasta katsoa, että onko tämä sallittua vai onko, eikö tämä ole. Mutta sitten joissakin asioissa toivottaisiin, että saataisiin ihan itse päättää. Ja semmoista kultaista, niin kuin parasta mahdollista ratkaisua ei varmaan koskaan löydy niin, että kaikki lakia toimeenpanevat ihmiset olisi tyytyväisiä, mutta itse olen sitä mieltä, että sellainen puitelaki, joka jättää myös sitten harkintaa sinne paikalliseen toteutukseen ja alueelliseen toteutukseen, niin se on ehdottomasti paikkaansa puoltavaa. Mutta sitten yleensä silloin kai, kun mennään kysymyksiin jostain etuuksista ja tämän tyyppisistä, niin silloin ne on varsin kattavia sitten ne, että mistä maksetaan, mistä ei makseta. Mutta yleensä näissäkin laissa on aina sitten se yksi momentti, jossa lukee, että joku muu syy, joka on rinnastettavissa tai verrattavissa näihin edellisiin. Tällainen ehkä nyt sitten tämmöisenä taustatuksena, että missä lakiraamissa, ja sitten tosiaan vielä tämmöistä käytännönläheisempää tietoa TE-palveluista, eli työ- ja elinkeinotoimistojen palveluista löytyy sitten tuolta nettisivuilta entinen Mollin sivut, nykyisin TE-palvelut.fi. Mollin linkki taitaa edelleen toimia, että jos sinne naputtaa Molfi, niin se todennäköisesti yhdistää näihin, mutta että sieltä löytyy myös sitten tietoa ihan paikallisista palveluista, eli sivustoa kannattaa käyttää ja sitä aikanaan asiakkaidenkin kanssa sitten ehkä käydä läpi, että mistä mitäkin tietoa löytyy. Lakia sitten ihan tätä meidän työvoimapalvelua eteenpäin. Kuka saa TE-palveluja, kuka voi asioida TE-toimistossa? Tämä laki, joka tuli voimaan 2013, niin siinä tuli sisällöllisiä ja käsitteellisiä uudistuksia, mutta ehkä se, mikä on jäänyt vähemmälle markkinoimiselle, on se, että sieltä poistui tiettyjä rajoituksia ja ehtoja. TE-palvelut on käytännössä avoimia kaikille. Sitten se, että mitä palveluja saa ja minkä tyyppisiä palveluja ja tukia, niin se sitten jossain vaiheessa voi kytkeytyä siihen, että työttömyyden kestoa ja työttömyyteen, mutta ehkä ihan sellaisena nostona tässä, että on poistunut ehdot siitä esimerkiksi, että henkilön työkykyyn tai ikään tai työmarkkinoiden käytettävissä oloon liittyen, eli asiointi TE-toimistossa, TE-palvelujen saaminen on käytännössä
kaikille mahdollista, mutta ihan kaikille ei ole kaikki palvelut tarjolla. Mutta aikaisemmin oli enemmän rajauksia. Sitten sellainen, mikä pitää sitten kuitenkin muistaa, on se, että tai oikeastaan niin päin, että asiakkuus TE-toimistossa on sitten kuitenkin aina myös vapaaehtoista. Sitten jos henkilö haluaa työttömyysetuutta, työttömyysturvaa, niin silloin häneltä edellytetään myös työnhakijana olemista. Mutta nämä on kaksi pikkusen eri asiaa, vaikka se saattaa kuulostaa viisastelulta. Ja tiedän toki, mä olen itsekin ollut TE-toimistossa töissä, se oli silloin vielä työkkäri, niin että monelle asiakkaalle työ- ja elinkeinotoimisto saattaa näyttäytyä paikalta, josta haetaan työttömyysturvaa. Eli se TE-toimisto palvelujen tarjoajana ei aina välttämättä ole näyttäytynyt niin isona ja hienona talona kuin mitä se sitten on. Mutta nämä on siis kaksi hiukan eri asiaa. Työttömyysturva, työttömyysetuus ja TE-toimiston palvelut. Se, mikä on sitten... Ei ollut kysymys vai? Joo. No Minna, heitätkö? Joo. Joo, ja tosiaan saatte ilman muuta keskeyttää sitten, kun mä tässä sitten, kun mä alan, te, jotka tunnette mut, niin tiedätte, että kun mä alan puhua, niin sitten mä puhun paljon, niin se on hyvä, että mä hengähdän välillä. Joo, ole hyvä. Joo, hei vaan, mä oon Karoliina Ahonen täältä Helsingistä. Tähän asiakkuuteen liittyen, niin toihan tavallaan, jos ajatellaan, että kuka vaan voi hakeutua asiakkaaksi, tämä tarkoittaa muun muassa mielenterveyssyistä työkyvyttömyyseläkkeellä olevia, siihen voi ajatella yhtenä tämmöisenä indikaattorina tuohon Evelinankin mainitsemaan haluun käyttää työkykyään näiden osatyökykyisten kohdalla. Onko teillä nyt miten tiedossa? Mä tiedän, että aikaisemmin ihmiset ei ole hirveästi hakeutunut TE-hallinnon asiakkaaksi, jos he on ollut työkyvyttömyyseläkkeellä. Esimerkiksi onko teillä uusimpia tilastoja, minkä kokoisesta porukasta on tässä genressä kyse? Se ei ole kasvanut siitä, vaikka tämä laki tuli voimaan, niin se ei ole huomattavasti kasvanut, mutta jonkun verran on kasvanut. Eli on edelleen se oletus, että jos henkilö on työkyvyttömyyseläkkeellä, niin hän ei voisi olla asiakkaana ja työnhakijana TE-toimistossa. Tämä ei siis pidä paikkaansa. Mutta nyt tässä on se, että kun TE-toimiston asiakkuus on vapaaehtoista, kukaan ei tule kotoa hakemaan, niin silloin jos sulla on toimeentulon turvaava etuus, niin sä et ehkä tule silleen ajatelleeksi, että sun tarvitsisi mennä työkkäriin. Koska niin kuin mä äsken totesin, niin siinä on se, että voi olla, että oikaistaan vähän, että ajatellaan, että sinne pitää mennä vain silloin, kun tarvitaan työttömyysturvaa. Ja tässä on oikeastaan se, että tässä ei ehkä sitten ole... Niin, on tietysti yksi mahdollisuus, että me mietitään sitä viestintää, että tule meille asiakkaaksi, mutta että ehkä se nopeampi ja tavoittavampi tapa on se, että sitten kun tehdään yhteistyötä, esimerkiksi työkyvyttömyyseläkkeellä olevien henkilöiden kanssa, niin heidän kanssa kartoitetaan ja selvitetään ja tarvittaessa sitten sovitaan tapaaminen tai käynti tai käydään niillä nettisivuilla, eli tuetaan sitä työnhakijaksi rekisteröitymistä. Senhän voi tehdä myös sähköisesti, mutta sitten monessa tilanteessa niin se ei välttämättä ole riittävä sitten se, että henkilö, sanotaan vaan, että no käy siellä netissä ilmoittautumassa. Joo, mä voisin Evelina tähän todeta, että tämä on yksi sellainen asia, mitä meidän on tarkoitus kehittää tuossa osatyökykyiset kärkihankkeessa, eli nimenomaan saada osatyökykyisiä henkilöitä ja nimenomaan näitä työkyvyttömyyseläkkeellä olevia henkilöitä niin enemmän TE-hallinnon palveluiden asiakkaaksi. Ja tässä on sitten myös sosiaalihuollolla sellainen tukeva rooli näiden ihmisten tukemisessa. Eli tätä yhteistyömallia on tarkoitus rakentaa. Hyvä, kiitos. Ja sitten vielä näistä TE-palveluista, niin ne on harkinnanvaraisia. Henkilöllä ei ole niihin subjektiivista oikeutta, että siellä on ainoana poikkeuksena työttömät, niin sanotun velvoitetyöllistymisen piiriin kuuluvat, mutta tämä harkinnanvaraisuus tarkoittaa, tai tämä tulee myös sitten siitä, tämä tai toisinpäin on aiheuttanut sen, että TE-toimistolla ei koskaan ole työllisyysmäärärahoja niin, että joka ikinen työtön voitaisiin, hänelle voitaisiin tarjota palveluja. Niitä ei ole koskaan aikaisemminkaan mitoitettu niin, ja nyt sitten niin kuin tässä jo Joe viittasi käytännön kokemusta, että rahat loppu jo kesäkuussa, tämän vuoden rahat, niin nyt sitten määrärahojen tässä tilanteessa, niin ne on olleet entistä niukemmat.
Nämä on niin kuin niitä raadollisia totuuksia ja raameja, että sitten meillä ei ole niin kuin myöskään lainsäädännöllistä tukea siihen, että jos nämä palvelut olisivat subjektiivisia, niin silloinhan ne olisi rahoitettu. Että jos ajatellaan Kelan palveluja, kuntoutuspalveluja, niin jos täyttää Kelan kuntoutusetu näiden palvelujen tai kriteerit, niin se palvelu järjestetään, se piikki on ikään kuin auki. Mutta sitten taas TE-palvelut eivät ole subjektiivisia, niihin ei ole subjektiivista oikeutta, eli silloin aina sitten on se harkinta, niin sanottu työvoimapoliittinen harkinta ja sitten TE-toimiston käytettävissä olevat määrärahat. Lyhyt luettelo näistä, että mitä sitten kuitenkin näitä palveluja on, vaikka nyt sitten vähän, että ei niitä kuitenkaan saa, jos ei ole rahaa. Niin tämä uudistettu työvoimapalvelulaki ryhmittelee nämä palvelut, eli on työnvälityksen palveluja, tieto- ja neuvontapalveluja, osaamisen kehittämispalveluja, sitten on tämmöistä yritystoiminnan kehittämiseen liittyviä palveluja ja myös sitten asiantuntija-arvioinnit ja sitten on lueteltu täällä laissa ja sitten tämmöiset harkinnanvaraiset taloudelliset etuudet, joita sitten voidaan myöntää silloin, kun työnhaussa työllistymiseen liittyen lähtee liikkeelle jonnekin tai sitten osallistuu työllistymistä edistävään palveluun. Ja sitten on tällaisena ihan omana erityisyytenä tämmöinen työolosuhteiden järjestelytuki, jota voidaan maksaa silloin, kun henkilön vamma tai sairaus aiheuttaa sen, että hän tarvitsee tukea työssä tai esimerkiksi työpaikalla pitää tehdä muutoksia. Tämä voidaan maksaa henkilökohtaiseen apuun toisin perustein kuin henkilökohtainen avustaja esimerkiksi vammaislain perusteella. Eli jos työn tekemiseen tarvitaan tukea, niin taikka sitten jos pitää tehdä jotakin muutostöitä sitten työpaikalla, jotta sitten vamman tai sairauden omaava henkilö voi sitten suoriutua siinä työssä tai päästä työhön. Tätä käytetään ihan tavattoman vähän. Eli tästä ei ilmeisesti ole riittävästi tietoisuutta. Että tämäkin kannattaa muistipaikkana ehkä laittaa sitten jonnekin silloin, kun on tiedossa henkilö, jonka työllistymistä voi sitten haitata joku vamma tai sairaus. Tuohon olen nostanut tuon työllisyysmäärärahat. Ja tämä on sellainen juttu, että sen verran aikaisemmin kuultua korjaan, että tämä on kyllä sitten poliittisten päätösten tekijöiden käsissä tämä, että kuinka paljon talous- ja menoarvioon tulee sitten työllisyysmäärärahaa. Ja kuinka, eli ministeriö esittää enemmän, huomattavasti enemmän, kun on se tieto siitä, että kuinka paljon kuitenkin työttömyys on lisääntynyt, mutta esimerkiksi tällä hetkellä on se tilanne, että ensi vuoden budjetin valmistelussa ei oikeastaan ole otettu huomioon työllisyysmäärärahoissa sitä, poliittinen pää ei ota sitä, että työttömyys on lisääntynyt, mutta uskokaa tai älkää, niin kyllä siellä ministeriön virkamiehet koittaa painaa päälle, mutta sitten nämä on loppujen lopuksi myös sitten poliittisia päätöksiä ja sitten tämä meidän valtiontalouden tilanne, joka on sen kaltainen, että julkiset menot ei saisi kasvaa ja ne rahat, joita työllisyyteen laitetaan, niin ne pitäisi sitten pystyä sitten sijoittamaan sellaisiin palveluihin, joissa on sitten vaikuttavuutta. Meidän hallitusohjelmassa on kannustinloukkujen purkaminen yhtenä kärkihankkeena ja hallituksella on nyt sitten sellainen aika vahva näkemys, että kannustinloukkuja purkamalla pystytään edistämään työllisyyttä ja työllistymistä ehkä paremmin kuin sitten tällä perinteisellä työllisyysmäärärahojen käyttämisellä, mutta että tämä ei ole kauhean semmoinen mukava tilanne myöskään tuolla virkamiesvalmistelussa, mutta näiden kanssa nyt sitten koitetaan parhaalla mahdollisella tavalla olla ja elää, mutta näihin saatte esittää kipakoita näkemyksiä ja kysymyksiä, toki sitten vaikka ihan lopussakin, että mä juoksutan tätä yleisesittelyä. Edelleen julkisen työvoimapalvelulain määrittelystä ja asioinnista, niin näistä äsken luetelluista palveluista osa on sellaisia, että ne ei vaadi lainkaan rekisteröintiä, eli ne on esimerkiksi työpaikkojen katselu sieltä entisen Mollin sivuilta, niin se on TE-toimiston palvelu, se ei vaadi minkäänlaista rekisteröintiä. Tieto- ja neuvontapalvelut, on se sitten netitse, puhelimitse tai paikan päällä käymällä, niin tämän tyyppistä palvelua saa ilman, että tarvitsee nimeäänkään kertoa.
Sitten osa kaikista palveluista edellyttää sitten asiakkaaksi rekisteröimistä, eli ei edellytä sinällään, että palvelu olisi tarkoitettu työttömälle, mutta että tämmöinen esimerkiksi ammatinvalinta ja uraohjaus henkilökohtaisena palveluna, niin silloin kuitenkin sitten rekisteröidytään asiakkaaksi ja henkilökohtainen työnvälitys, eli se, että tulet huomioiduksi, kun TE-toimisto hakee ehdokkaita työnantajille, niin silloinhan täytyy olla tiedossa, ketä esitellään sitten työnantajalle. Et nämä on nyt ehkä tämmöisiä keissejä ja nostoja. Ja sitten kuitenkin onneksi kaiketenkin osa palveluista on tarkoitettu vain työttömille, mutta se edellyttää sitten myös sitä, että henkilö on rekisteröitynyt työnhakijaksi, jotta hänelle voidaan tarjota sitten TE-toimiston työttömille tarkoitettuja palveluja. Työttömästä työnhakijasta vielä tuohon summauksena se, että tämä tosiaan muuttui tämä määritelmä silloin, kun tämä julkinen työvoimapalvelulaki tuli voimaan. Ja nyt sitten tässä tämä määritelmä tuo sen, että henkilö saattaa olla ollut ensimmäisenä työnhakijaksi rekisteröitymispäivänään jo hyvinkin pitkään työtön, jos hän on ollut huininut jossain muualla ennen kuin hän on tullut työnhakijaksi. Eli nyt sitten, kun esimerkiksi tänä vuonna meillä on ollut ja on joitakin palveluja, joita on kohdennettu sit määrärahoja kohdennettu pitkäaikaistyöttömille ja muuta, niin ehkä unohtuu tässä se, eikä ole ehkä ihan selvää käsitystä siitä, että kun puhutaan julkisen työvoimapalvelulain mukaisesta määrittelystä työtön, niin tarkoitetaan henkilöä, joka ei ole työssä eikä virkasuhteessa, ei työllisty yrittäjänä eikä ole päätoiminen opiskelija. Ja nuorten palveluissa tästä on keskusteltu, ja tämä tulee uudestaan vielä siellä monialaisen yhteispalvelun asiakkuuskriteereissä, mutta mä voisin nostaa sen tähän. Eli siellä kun on tämä laki työllistymistä edistävästä monialaisesta yhteispalvelusta, jossa edellytetään nuorilta, että heidän vähintään 6 kuukauden yhdenjaksosta työttömyyttä, niin se ei siis tarkoita sitä, että henkilö on ilmoittautunut ja rekisteröitynyt TE-toimistoon työttömäksi työnhakijaksi, vaan jos hän on tosiasiallisesti ollut vailla työtä eikä ollut päätoiminen opiskelija, niin hän saattaa ensimmäisenä päivänään, kun hän tulee sitten hakemaan TE-palveluja, niin tulla olleeksi sen kuin vähintään 6 kuukautta. Eli nämä on semmoisia, mikä on niin kuin hyvä tietää ja tiedostaa, ja sitten kun tuette sitten asiakkaita tai sitten asioimaan TE-toimistossa tai käytte siellä itse, niin eihän sekä mahdotonta ole, että sitten että sieltä koneelta näyttää, että siellä ei ole riittävästi työttömyysviikkoja, mutta kun ei se ole aina se. Te, jotka olette ehkä TE-toimistossa asioinut, niin siellä on se urajärjestelmä, johon sitten kertyy työttömyysviikkolaskurit silloin, kun olet rekisteröitynyt, niin se ei kuitenkaan sitten kerro samaa asiaa kuin se, että henkilö on ollut julkisesta työvoimapalvelusta tarkoitetun lain mukaisesti vailla työtä tai ei ole ollut päätoiminen opiskelija. Sinällään tämä määritelmä ei kuitenkaan laajentanut sitten oikeutta työttömyysetuuteen, eli työttömyysturvaa koskevat säännökset on pysynyt ennallaan, ja siellä on ikärajoja, ja siellä on myös sitten työmarkkinoiden käytettävissä oloa, mutta mä en tiedä, onko pettymys, mutta mä en aio tässä yhteydessä esitellä työttömyysturvalakia, mutta sitten jos jotain semmoisia kysymyksiä on, joihin ehkä osaa vastata, niin kyllä toki saa kysyä. Asioinnista TE-toimistossa. Nyt on niin kovin paljon puhuttu siitä, että TE-toimisto on netissä ja mitään muuta ei enää ole kuin verkkopalvelua, niin halusin kuitenkin sit nostaa tämän näkökulman, että henkilökohtainen asiointi on edelleen mahdollista, ja henkilökohtainen asiointihan voi tapahtua myös sähköisiä välineitä käyttäen. Se, millä tavalla sitten henkilö asioi, niin se riippuu hänen palvelutarpeestaan. Eli tämä laki ja soveltamisohjeetkin tuo esille sen, minkä Eveliina toi myös sosiaalihuoltolain toimeenpanossa ja ajatuksena, että asiakkaan palvelutarve on se, jonka mukaan sitten asioinnista sovitaan, palveluja räätälöidään. Ja se, että asiakas tavataan ja siinä keskustellaan sitten siitä, mikä hänen tilanteensa on, niin siinä yhteydessä sitten sovitaan myös asiointitavasta.
Ja se henkilökohtainen asiointi voi olla muutakin kuin tämä samassa tilassa face to face. Se on nykyisin enenevässä määrin voi olla myös sitä, että virkailija soittaa ja kysyy kuulumisia, sovitaan asioista, mistä ilmoitellaan, mitä tehdään. Se voi olla nettiyhteyttä, se voi olla videolla tapahtuvaa neuvottelua. Eli siinä mielessä henkilökohtainen asiointi, sille haetaan myös sitten näitä uusia muotoja. Toisinpäin voisi sanoa, että on varmasti ihan, ja voi olla, että itsekin tiedätte lähipiirin tai jostain omasta kokemuksesta, että olisi aika turhauttavaa, jos kaikki on ihan selvää ja ilmoittautuminen, rekisteröinti sujuu sähköisesti, niin minkä ihmeen takia pitää sitten monta kertaa juosta paikan päälle. Tai sitten se, että jos asuu matkojen takana, niin pitää käydä näyttämässä naamansa, kun on jo sovittu, että miten mä haen töitä, miten mä saan tukea, pitääkö TE-toimistoyhteyttä. Et siinä mielessä niin kun se, että se vastaisi siihen palvelutarpeeseen ja tilanteeseen, niin sitä tällä on haettu. Ja laki antaa siihen erinomaiset mahdollisuudet tämmöiseen monimuotoiseen asiointiin TE-toimistossa. Se, mikä tapahtui samaan aikaan, kun tämä laki tuli voimaan, oli se meidän TE-hallinnon toimisto- tai palveluverkkouudistus. Ja näin jälkiviisaana ehkä voisi sanoa, että oliko se sit ihan paras mahdollinen, että se tehtiin siihen samaan aikaan, koska se ehkä jätti hiukan tätä lakia ja sen uudistuksen hyviä puolia alleen siinä mielessä, että alkoi näyttäytyä siltä, että TE-toimistoja on entistä vähemmän ja entistä pitemmät asiointimatkat TE-toimistoon. Mutta se on varmasti se, että siinä niin kun sekä työnantaja että henkilöasiakaspalvelussa on jouduttu rakentamaan uudestaan sitten niitä yhteyksiä siellä paikallisesti. Mutta palatakseni tähän lakiin julkisesta työvoimapalvelusta, niin se on, no tietysti, mutta mä oon oikeasti sitä mieltä, että se on hyvä laki. Se antaa paljon mahdollisuuksia ja se sitten, että miten se toimeenpannaan, niin siinä varmasti on vielä petraamista ja kehittämistä. TE-toimistossakin on mahdollista saada oma virkailija tai omia virkailijoita palvelutarpeen mukaisesti. Tämä ei ole viety lakiin, mutta se on siis toimintatapa ja työkäytäntö. Ja silloin kun asiakkaan työllistyminen tarvitsee enemmän tukea, niin tavoitteena ja tarkoituksena on se, että hänelle nimetään oma virkailija siellä TE-toimistossa. Ja nämä on yleensä sit myös niitä virkailijoita, jotka tekevät viranomaisyhteistyötä ja on mukana esimerkiksi aktivointisuunnittelussa ja tämän tyyppisissä yhteistyökuvioissa. Ja toki tietysti sitten se, että sosiaalihuollon kanssa tarvitaan yhteistyötä, Kelan kanssa tarvitaan yhteistyötä, niin sellainen yhteyshenkilöverkosto ja yhteyshenkilöt, jotka nimetään jokaiseen TE-toimistoon ja toimipisteisiin, niin nehän on sitten sen sujuvan yhteistyön kannalta ihan välttämätöntä. Mä oon nostanut tähän joitakin palveluja, ja nyt ehkä tuosta työnvälityksestä vaan sen verran, että koska saatte nämä lukea sitten jälkeenpäin, niin henkilö, joka on, mä oon nostanut sen nyt tähän, mutta että se olisi voinut olla tuolla aikaisemminkin, eli jos henkilö on työtön, niin hänellä on oikeus lain mukaan työnhakijan haastatteluun ja työnhakusuunnitelmaan, jossa sitten sovitaan tarkemmin siitä, että millä tavoin työnhakua ja työllistymistä edistetään ja mitä tukea TE-toimisto voi tarjota. Ja toki siinä kohtaa sitten käydään läpi myös sitten työnhakijan oikeuksia ja velvollisuuksia. Tuon osaatte lukea, sen mä meen eteenpäin, niin ja pysähdyn sitten tuohon osaamisen kehittämispalveluihin, eli sieltä sitten meillä osaamisen kehittämisen palveluihin on sitten koulutuksen ja tämmöisen uraohjauksen ja valmennuksen lisäksi kokeilujen, niin palkkatuki luetaan myös osaamisen kehittämisen palveluksi, eli työnhakijan työttömän näkökulmasta palkkatuki on perusteltua myöntää silloin, kun se edistää henkilön osaamista kyseisessä tehtävässä ja ammatissa. Se ei ole tarkoitettu työnantajan tukemiseksi se palkkatuki, vaan sen tarkoituksena on sitten, että se tuottaa hyötyä sille työttömälle, joka työllistyy.
mutta toki sillä myös sit madalletaan sitä työllistymisen kynnystä. Eli siellä puhutaan näissä soveltamisohjeissakin, että tuottavuuden alenemasta tämmöisellä yrityskielellä henkilöllä, eli työnantaja ei saa sitä samaa työpanosta nyt sitten ehkä johtuen osaamisen puutteista tai jostakin voi olla, että vamma tai sairaus vaikuttaa tähän tuottavuuteen, taikka sitten pitkittynyt työttömyys itsessään voi olla sen kaltainen, että on epäilyjä, toi ei ehkä nyt ihan suoriudu, niin näitä kaikkia voidaan kompensoida palkkatuella, joka siis on sitten tuki työnantajalle siitä, että hän maksaa työehtosopimusten mukaista palkkaa, mutta kun se tuottavuus ei ole ihan niin hyvä kuin siellä sitten niin kuin vaikkapa työstä työhön siirtyvällä perehdytyksen jälkeen, niin hän saa siihen tätä tukea. Joo, ole hyvä, ota noppa. Kun toi aikaisemmin palkkatukea tai nykyisin, että se on ollut työnantajalle tai siis yritykselle, mutta myös kolmannen sektorin toimijoille ja kunnille. Mä ymmärrän sen, että kunnat on ongelmallinen. Mutta pitääkö paikkansa, että nyt on suunnitteilla tämän hallituksen toimesta se, että tämä palkkatuki jatkossa ennen kaikkea suunnataan vain yrityksille? Ja kuinka paljon siinä on sitten, koska yrityksethän voi tietenkin kierrättää ja juuri päinvastoin ehkä kun tämä osaamistavoite on, niin onhan se helpompi tehdä tämä työtä ilmatteksi vai halvalla itselle, kun saa sen palkkatuen. Mutta siis tämä kysymys, että tietenkin mä uskon, että erilaisia syitä voi keksiä, että vaikuttavuus tai tuottavuus on parempaa, jos se on yritysten kautta. Ja varmaan jos silloin, kun se toimii, niin se toimii. Mm-hmm. Mutta se, että se rajataan pois, esimerkiksi nyt kolmannen sektorin toimijat tämän palkkatuen piiristä, niin kyllä sen tämän kaikessa vaikeimmassa asemassa olevia ihmisten kanssa on hankala tai on huono päätös. Joo. Lainsäädännössä tämmöisiä valmisteluja ei ole tekemässä. Et nyt sitten se, mikä on ollut, oli tämä budjetti, eli tämä työllisyydenhoidon lisämääräraha, niin siinä tuli sitten tämä, että se suunnattaisi yrityksille ja starttirahaan. Ja se, toi on hyvä kommentti, tämä kolmannen sektorin työpaikat, koska palkkatukea julkisen työvoimapalvelulain mukaan ja sen soveltamisohjeen mukaan niin on kyllä sitten ihan myönnetään myös, on myönnetty kolmannelle sektorille. Käytännössä ne työpaikat on puhtaasti syntynyt tällä palkkatuella, eli sillä voidaan kattaa sitten myös niin sanotut sivukulut ja muut, eli niitä työpaikkoja ei olisi olemassa ilman tätä julkista tukea, mutta että mä Joe on sen näköinen, että sulla on täydennystä tähän, mutta siis tämä palkkatuen määrärahojen käyttölinjaus, niin se ei ole laissa, eikä semmoista valmistelua nyt sitten tässä kohtaa ole valmisteilla, ainakaan sitten, että sitä rajattaisiin nyt sitten lainsäädännöllisesti, mihin palkkatukea voidaan käyttää. Mutta ole hyvä. Joo, kiitos. Mä olen äskeisen puheenvuoron pitäjän kanssa aika paljon samaa mieltä kanssa asiassa, että tässä Evelina puheenvuorossa puhuttiin kuntouttavasta työtoiminnasta, mikä on niin kuin kunnan palvelu ihmiselle ja jos se on määritelty, että se on maksimissaan noin puoli vuotta, tai voi olla vuodeksi, mutta jos se on vain puoli vuotta, niin mikä sitten on TE-hallinnon rooli sit sen jälkeen ohjata ihmisiä eteenpäin? Mun mielestä tämä ei pelitä, kun on pitkään toiminut. Mä oon 16 vuotta ollut tuolla ruohonjuuritason toimijana. Mä tiedän, mitä se todellisuus on siellä. Ne ihmiset ei ole valmiita minnekään työsuhteisiin, yritykseen. Mun mielestä tämä on ihan käsittämätöntä. Mä en tiedä, jos Helsingissä tämän tyyppinen toiminta pelittää, se on ihan ok Helsingin kannalta, mutta mä näen kyllä Varsinais-Suomessa ja Turun näkökulmasta tämän tilanteen ihan käsittämättömänä. Että oletteko te siellä TEMissä niin vierautuneita ja STM:ssä tästä todellisuudesta, missä me eletään, että mitä tilastoja te katsotte ja mitä mittareita? Anteeksi, mä olen vähän vihainen. Saat olla vihainen ja väitän, että emme ole vieraantuneita ja me tuodaan nämä esille, koska kyllä niin TEM näkee tilastot
jossa näkyy sitten ja tiedetään tämä tilanne ja tiedetään välityömarkkinoiden, niin kuin sanotaan, kolmannen sektorin merkitys ja tärkeys. Meillä on tällä hetkellä vaan aika paljon vaikeuksia saada sitä viestiä läpi niin, että se näkyisi euroissa. Mutta ei olla vieraannuttu todellisuudesta, mutta tämä on se, niin kuin se kulissien takainen vääntö, mitä kyllä sitten tehdään. Eli yritetään omalta osaltamme. Virkamieshän tekee sellaisia valmisteluja, jossa pitäisi sitten kertoa myös, että jos tehdään näin, niin voi huonoimmillaan käydä näin ja näin ja näin. Että kyllä on pidetty kolmannen sektorin puolta siellä, vaikka sitä valmistelua ei aina pysty kaikkea tuomaan julkisuuteen. Teillä on tieto talon sisällä, siellä on neuvotteleva virkamies Pekka Tiainen. Hänen mukaansa laaja työttömyys tarkoittaa 500 000 työtöntä ja se heijastuu myös heidän perheisiin. Kyllä. Et ne lapset esimerkiksi, ketä elää näiden perheiden, niin ne saa ihan älyttömän paljon huonomman lähtökohdan tähän yleistilanteeseen. Se vaikuttaa kaikkeen koulumaailmaan ja kaikkeen meidän hyvinvointiin täällä. Et mun mielestä näitä pitäisi ottaa enempi esille siellä tilastojen takana. Eveliinalle sitten. Joo, tässä kohdassa on ehkä syytä nostaa se esiin, että varmasti ollaan tavallaan vieraantuneita, koska mehän tehdään siellä ylätasolla töitä ja sen takia esimerkiksi nämä hankkeet on hirveän tärkeitä, että teidän kautta me saadaan tietoa siitä tilanteesta, mikä siellä ruohonjuuritasolla on. Ja sen takia tämä Sokra-hankekin on tässä välissä niin kuin välittämässä tuomassa sitä meille tietoa ja sen takia tämmöiset tilaisuudet on hirveän hyviä. Mutta sitten pitää myös muistaa se, että hetkellä meillä on hallitus, joka yksi päätavoitteista on julkisen sektorin kustannusten vähentäminen ja normien purkaminen. Eli se, että me saataisiin lisäresurssia tai että niin kuin vaikeimmassa asemassa olevien ihmisten tai esimerkiksi työllisyyden hoitoon tulisi jotain lisäkannustetta muuta kuin ehkä niin kuin, tämmöisten niin kuin, työttömyysturvan kannustavuuden lisäämisen kautta, niin on tällä hetkellä erittäin haastavaa. Et me virkamiehet kyllä tiedostetaan nämä asiat, mutta nämä on pitkälti poliittisia päätöksiä sitten, mitä tehdään. Joo, kiitos Evelina. Näin se on. Ja tosiaan sitten tämä hankkeiden ja kentän ääni on sitten erittäin tärkeä myös siellä TEMin suunnassa, että vaikka viksu virkamies sanoisi mitä, niin poliittinen päätöksentekijä ei välttämättä sitten, hän voi lukea, katsoa sen, mutta se poliittisen päätöksenteon vastuu ja siihen vaikuttaminen, niin siinä kannattaa miettiä sitten monia kanavia. Mutta tosiaan nämä työllisyysmäärärahat on osa julkista taloutta ja se, että jos viivan alle täytyy jäädä vähemmän kuin tähän asti, niin tässä sitä sitten ollaan. Mä menen hypin noita palveluja vähän eteenpäin ja menen tuohon kuitenkin sitten tähän yhteispalveluun. Eli lukekaa, vilkuilkaa sieltä, siellä on nostettu esille sellaisia T-palveluja, kuten työhönvalmennus ja valmennukset yleensä, joissa sitten joita asiakkaalle voidaan tarjota niin, että hän saa henkilökohtaista tukea sitten esimerkiksi työpaikan hakemiseen, kokeilupaikan hakemiseen, koulutuksen hakemiseen. Eli tämmöinen yhteistyö on kuitenkin sitten sitä kauttakin, että esimerkiksi hankkeissa ei sitä kaikkea tukea tarvitse tarjota, vaan sitten kartoittaa ja selvittää sitä, että mitä sieltä työkkärin ja TE-toimiston ostopalveluina hankkimien palvelujen kautta saa. Koska tukea tarvitsevien henkilöiden työllistymisen edistäminen edellyttää yhteistyötä, niin tässä nyt sitten mulla on, esittelen sitten vielä tätä lakia työllistymistä edistävästä monialaisesta yhteispalvelusta ja ihan vaan väläytyksenä, että on myös muita lakeja muihin hallinnonaloihin liittyen, joissa sitten annetaan mahdollisuuksia ja säädetään paikallistason yhteistyöstä. Mutta sitten tämä työllistymistä edistävä monialainen yhteispalvelu, jonka suomenkieliseksi lyhenteeksi on valittu TYP, joka aikaisemmin tarkoitti työvoiman palvelukeskusta, mutta nyt sitten tarkoittaa työllistymistä edistävää monialaista yhteispalvelua, niin tämä laki tuli voimaan tämän vuoden alussa, ja tämä on valmisteltu yhteistyössä STM:n, Kelan ja Kuntaliiton kanssa, koska siitä toimeenpanostakin myös sitten paikallistasolla nämä viranomaiset, ja siis kunta, Kela, TE-toimisto vastaavat. Säädettiin yhteistoimintamallista, ei organisaatiosta, ja
Eli tässä on kyse verkostomaisesta toiminnasta, joka sitten raamitetaan tämän lain kautta. Ja tämä ei nyt sitten korvaa kaikkea monialaista yhteispalvelua, vaan tässä on sitten tavoitteena kohdentaa tämä palvelu pitkäaikaistyöttömyyden vähentämiseen, joka tuo sitten tähän asiakkuuskriteereihin tiettyä sitten, että ihan kaikkia ei ohjata sitten tähän kombinaatioon. Kuitenkin tämän lain tavoitteena on se, että henkilölle, joka on ollut pidempään työttömänä ja joka selkeästi tarvitsee kunnan, Kelan ja TE-toimiston palveluja työllistymisensä edistämiseksi, niin sitten viranomaiset velvoitetaan suunnittelemaan niitä palveluja yhdessä asiakkaan kanssa. Jotta sitten saataisiin sellainen, silloin kun lähdetään siitä, että pitää katsoa sosiaalista tilannetta, perhetilannetta, mahdollista terveystilannetta ja muuta, jotta ne sitten tehtäisiin silleen yhdessä ja tuotaisiin näitä palveluja yhdistelle ja rinnalle, ettei sitten katsota yhtä kerrallaan ja sitten jatkuu toiseen, vaan saataisiin sellainen tarkoituksenmukainen kokonaisuus, jossa sitten asiakas itse pääsee eteenpäin ja toisaalta sitten tämä yhteispalvelu, viranomaisyhteistyön tarve vähenee. Asiakkaista sen verran, että tämä tosiaan on edellisen hallituskauden hallitusohjelmaan liittyvä hanke ja laki, ja nämä asiakkaat ovat pitkään työttömänä olleita, mutta nyt sitten se pitkään työttömänä ollut lasketaan ja katsotaan sen julkisen työvoimapalvelun työttömyyden määritelmän mukaan. Sitten tässä on pitkään työttömyyden määrittelynä on myös tämä työmarkkinatuen maksupäivien kesto työttömyyden perusteella, ja tällä valmistelulla on haettu nyt sitten tukea kunnille siitä, että kun nyt sitten osana rakennepoliittista ohjelmaa ja julkisen talouden säästöjä kunnille tuli tämä maksuvelvoite siitä jo 300 päivää työmarkkinatukea työttömyyden perusteella saaneiden työttömyysaikaisesta työttömyysturvasta, niin nämä henkilöt on myös nyt sitten siinä mielessä tämän lain kohderyhmä, että jos sitten tarve edellyttää palvelujen yhteensovittamista, niin sitten ohjataan tähän tiiviimpään ja tehostetumpaan palveluun. Mutta kuitenkin sitten nämä tällaiset työttömyyden tai työmarkkinatukipäivien kertymät ei yksinään ole se kriteeri, vaan se, että asiakas tarvitsee palvelujen yhteensovittamista vähintään kunnan ja TE-toimiston palveluja, kun sitten työllistymistä lähdetään miettimään eteenpäin. Tuossa on sellainen kuvio, joka ehkä vähän kertoo sit siitä prosessista, että miten tämä on ajateltu. Eli tässä monialaisessa yhteispalvelussa, joka siis toimii verkostona, niin siellä sitten yhteinen palvelutarvearvio tehdään asiakas, Kela, kunta ja TE-toimisto, ja siinä sovitaan ja suunnitellaan, miten tämä prosessi jatkuu eteenpäin ja minkälaisia palveluja asiakas tarvitsee, ja niitä hänelle tehdään ja tuetaan ja seurataan, ja tehdään tämä yhteinen työllistymissuunnitelma ja sitä tarkistetaan. Ja tämän monialaisen yhteispalvelun prosessin idea on se, että sitten kun henkilö ei enää tarvitse näitä koko viranomaiskatrasta siinä, niin silloin sitten hänet ohjataan eteenpäin tarpeenmukaiseen palveluun, joka sitten todennäköisesti on siinä vaiheessa vielä TE-toimisto, mutta nythän tässä toimeenpanossa tulee sit varmistaa se myös, että TE-toimisto ottaa koppia tästä palvelusta. Mutta verrattuna siihen vanhaan työvoiman palvelukeskusaikaiseen prosessiin, joka osalle teistä ehkä on tuttu, niin tämä monialainen yhteispalvelu ei välttämättä vie työhön asti asiakasta. Toki jos asiakas tarvitsee sitä monialaista tukea vielä työllistymisen kynnyksellä, niin sitä tarjotaan, mutta tämän prosessin kesto kestää vain niin kauan tai aivan niin kauan, kun henkilö tarvitsee tätä monialaista yhteispalvelua ja viranomaisten yhteistyötä. Käytännössä me ollaan siinä tilanteessa tänä vuonna, että joo, ole hyvä. Sellainen kysymys, että tarkoittaako tämä edellinen sitä, että jos esimerkiksi on ansiosidonnainen, saanut ansiosidonnaista työttömyysturvauksi 360 päivää tai mikä se nyt onkaan, ja sen jälkeen on sitten saanut työmarkkinatukea 300 päivää, niin sitten tulee tämä oikeus, eli se on aika... Ei, 12 kuukautta työttömyyttä ansiosidonnaisella täyttyy aikaisemmin kuin ansiosidonnaisen päivärahan kesto, eli tulee aikaisemmin.
Tämä toimeenpano on tosiaan edennyt nyt sitten niin, että laki tuli voimaan tämän vuoden alussa, mutta tämä vuosi on tämän verkostoren rakentamisen aikaa, eli alkuvuonna on perustettu johtoryhmät näille verkostoille. Näitä syntyy yhteensä 33 tämmöistä uutta TYP-verkostoa. Ja nyt sitten tämän vuoden loppuun mennessä kunkin verkoston Kela, TE-toimisto ja mukana olevat kunnat tekevät yhteistyösopimukset siitä, että miten tämä resurssoidaan, minne perustetaan yhteiset toimipisteet, millaisia palveluja tässä verkostossa on tarjolla. Ja tämän takaraja on nyt sitten tämän vuoden loppuun mennessä ja toistaiseksi yhtään yhteistyösopimusta ei ole vielä allekirjoitettu, mutta kuulemma neuvottelut on hyvin edenneet, jossakin vähän hitaammin, jossain nopeammin. Tuossa näkyy, mä näytän itse asiassa tuosta. Toi on vähän vaiheessa oleva kartta, että toi ei ole se lopullinen ulkoasu, mutta siitä näkee sen tilkkutäkin, että minkä näköinen tämä monialaisen yhteispalveluverkostojen alueellinen sijoittuminen on. Ja siellä on kaksi yhden kunnan verkostoa, Helsinki ja Vantaa, ja sitten on muutama verkosto, joka kattaa koko TE-toimiston alueen, eli Pohjois-Pohjanmaa esimerkiksi, Pohjois-Karjala, Varsinais-Suomi, Etelä-Pohjanmaa. Eli siellä on sitten koko sen TE-toimistoalueen kunnat mukana tässä verkostossa ja sitten on pienempiä, aika paljon sellaisia, missä on sitten 5-9 kuntaa tässä verkostossa. Mutta tuossa tuo ehkä vähän havainnollistaa sitä, että minkä näköinen se on se, sitten se TYP-kartta, joka nyt sitten muotoutuu. Tuohon sen verran vaan muistipaikkana, voitte sen lukea sitten tarkemmin, että se millaiseksi tämä monialainen yhteispalvelu muodostuu, niin siinä paikallisilla johtoryhmillä on ihan keskeinen rooli, eli se millaisen mandaatin he antaa tälle verkostolle valittavalle johtajalle, miten he päättää resurssoinnista yhteistyössä, kuinka paljon sinne sitten laitetaan henkilöstöä, miten tämä rakentuu, niin tässä on nyt sitten se paikallinen näkökulma ja osallistuminen, ja se toteutus on ihan ratkaisevassa asemassa, että sinällään tämä TYP-laki, tämä on raami, tämä ei yksityiskohtaisesti ohjeista, että teillä pitää olla sitä, tätä ja tuota, että se minimi, jonka laki määrittelee, on se, että jokaisella verkostolla tulee olla vähintään yksi yhteinen toimipiste, ja sitten laissa todetaan, että siellä tulee olla riittävä määrä henkilöstöä, ottaen huomioon sen, että kuinka paljon asiakkaita, jotka tarvitsevat tämmöistä monialaista yhteispalvelua, on tämän verkoston alueella. Nämä verkostot on asiakasmäärältään hurjan eri suuruisia. Pienimmässä verkostossa on arvioitu, että siellä on alle 300 asiakasta, jotka tarvitsisivat tämmöistä monialaista yhteispalvelua. Helsinki on suurin, siellä on arvioitu, että tällä hetkellä noin 13 000. Eli nämä on hyvin eri kokoisia sit myös nämä verkostot, ja niiden resurssointi on tietysti sitten sen mukaisesti, että 300 henkilön monialainen yhteispalvelu ei tietenkään vaadi samalla lailla yhtä paljon ehkä kokoaikaisia ihmisiä kuin sitten taas, kun puhutaan näistä isommista alueista. Tämän lain toimeenpano etenee, eli tässä on sitten sellaistakin kuulunut, että nyt kun hallitusohjelmasta tuli uusia linjauksia, niin onko tämä nyt sitten tämmöinen yhteispalvelu enää sitten, että miten tämän kanssa tehdään ja muuta, mutta tämän vuoden lopulla nämä yhteistyösopimukset on allekirjoitettu ja ensi vuonna on sitten se, jolloin tämä toiminta käynnistyy. Ja totta kai tässä on varmaan semmoista konkretiaa nyt sitten, että kun nämä johtajat sitten, nämä on kuntapuolen ihmisiä, nämä johtajat, jotka näille verkostoille tulee, niin he on varmaankin semmoinen keskeinen yhteistyökumppani sitten siellä alueilla. Eli ottaa mukaan neuvotteluihin ja keskustella sitten tämän asiakaskunnan kanssa. Ja siellä on, mä tiedän, olen saanut, ja valmistelussa oli esillä, että tämmöinen osallisuuden työkalut tai palvelut ja käytännöt, niin niitä ehdottomasti tarvitaan sitten myös tässä monialaisessa yhteispalvelussa. Sitten mulla on pari diaa ihan vaan TEMin vinkkelistä näistä kärkihankkeista, että mitä on tulossa. Niin TEMillä on työn alla on toi kannustinloukkujen purkaminen ja sitten myös toi osallistavan sosiaaliturvan malli on koordinointi on TEMissä
Mutta tuossa on nyt sitten yhtenä selvityksenä se, että voitaisiin käyttää työttömyysetuutta myös sitten työttömyysturvaa näihin työllistymistä edistäviin palveluihin. Ja suomeksi sanottuna selvitellään sitä, että voisiko sitä käyttää esimerkiksi palkkatukena ja starttina. Ja tämähän ei ole sinällään uusi asia, koska tällainen menettely aikaisemmin oli, että henkilölle maksettava työmarkkinatuki voitiin maksaa työnantajalle. Se poistui tämän vuoden alusta, mikä osaltaan ehkä selittää tätä määrärahojen niukkuutta. Mutta tässä on nyt myös semmoinen iso työttömyysturvan ideologiaa ja maksamiseen liittyvä asia, eli tätä valmistellaan yhteistyössä STM:n ja TEMin kanssa, mutta että tämän tyyppinen on yksi elementti tästä osallistavasta sosiaaliturvasta. Mutta sitten se, mistä ajattelin vielä ihan viimeiseksi pari sanaa sanoa, niin on toi alempi. Eli hallitusohjelmassa on kärkihankkeena työvoimahallinnon uudistaminen työllistymistä edistäväksi, ja minulla oli eilen mahdollisuus olla mukana ministeri oli tapaamassa Lieksasta kuntakokeiluhankkeen edustajat, ja ministeri toi siinä esille tämän, että kun tässä on tämä yksi kärkihanke, että TE-toimistojen tehtäväksi kirkastetaan työnvälitystoiminta, niin vähän nyt häntä lainaan siinä mielessä, että hän totesi siinä, että tämä ei tarkoita, etteikö TE-toimisto olisi tehnyt työnvälitystoimintaa, mutta he olivat aikanaan sitten hallitusohjelmaa, kun kirjoitettiin, niin oli muisteltu sitä, että se työkkärihän oli joskus työn välitystoimisto. No sitten siitä on tullut näiden nimenmuutosten myötä kaikkea muutakin. Ja nyt tässä on yhtenä taustana myös sitten kirkastaa se, että mikä on se TE-toimiston ydintehtävä. On löytää työnhakijoille töitä ja työnantajille osaavaa työvoimaa. Mutta sitten se, mikä on nyt herättänyt paljon keskustelua ja intohimoja tässä, on sitten tämä työvoimapalvelujen siirron selvittäminen, eli siirrettäisiinkö työvoimapalvelut resursseineen TE-toimistolta kunnille. Ja tässä on nyt sitten moni kunta osoittanut jo kiinnostusta ja halukkuutta, että me hoidetaan tämä paremminkin. Osa ei ole ollut niin kauhean kiinnostunut vielä, mutta nyt tässä mennään semmoisessa vaiheessa, että tästä laaditaan semmoinen analyysi ja selvitys monisektorisesti, eli siellä on ministeriöt, Kuntaliitto, kuntien ja TE-toimistojen edustajia, ja se laaditaan tämän syksyn aikana niin, että hallitus voi tehdä heti ensi vuoden alussa päätöksen siitä, että lähdetäänkö tämmöistä siirtoa valmistelemaan, ja miltä osin, siirretäänkö kaikkia työvoimapalveluja vai sitten vaan osa, ja ketkä ensinnäkin on ne vaikeimmin työllistyvät, sitäkään ei ole määritelty, se tulee määriteltäväksi tässä syksyn aikana. Eli tulee esitys ja ehdotus, jonka perusteella hallitus tekee heti alkuvuonna päätöksen siitä, että lähdetäänkö tämmöiseen siirtoon, ja jos hallitus päättää, että lähdetään, niin siitä se lähdetään kokeilujen kautta. Eli sitten kirjoitettaisiin kokeilulaki, jotta ei olisi sitten lainsäädännöllisiä esteitä siihen, että kunnat voisivat jollain tavalla ottaa sitten työvoimapalvelut hoitaakseen. Kokeilulain kirjoittamiseen menee valitettavasti sen verran aikaa, että jos tämmöiseen kokeiluun lähdetään, niin se on aikaisintaan ensi vuoden lopulla, todennäköisesti 2017 alussa. Mutta että siihen asti vähintäänkin mennään nykyisellä lailla julkista työvoimapalveluista, jos ja kun tämä kokeilu etenee, joku kokeilu varmasti tulee, niin sillä tulee olemaan sitten lainsäädännöllisiä vaikutuksia, ja se tulee vaikuttamaan kyllä sitten, vaikuttaisi tuohon monialaiseen yhteispalveluunkin, mutta tästä olemme hiukan viisaampia lähempänä vuodenvaihdetta ja viimeistään ensi vuoden alussa, kun sitten hallitus heti siinä vuoden alussa tehnee sitten päätöksen tästä, lähdetäänkö kokeilemaan ja miten ja millä laajuudella. Kiitos. Kysymyksiä mulle ja sekä Eveliinalle varmaan ihan miten kysymyksiä herää vielä, jos herää. Joo, kiitoksia, että muutamalle kysymykselle vielä on aikaa. Eli siellä tulee ensin. Joo, Tyti Tuulos, Sokra-koordinaattori. Ihan mielenkiintoista tuli mieleen, että millä tavalla ja minkä roolin näet niin kuin näihin nuorisolain mukaisiin, kun siellä on nämä moniammatillisen yhteistyön ryhmät. Niin onko ne millään tavalla, miten sä näkisit heidän osallisuutta tai
tai meillä on mä tarkoitan, että meillä on olemassa olevia rakenteita yhtä hyvin, niin kuin sosiaali- ja terveysministeriön alla pidetään äärimmäisen tärkeänä, että saataisiin esimerkiksi hyvinvoinnin ja terveyden edistämiselle tai ennaltaehkäisevälle työlle pyritty niin kuin edellisissä terveydenhuoltolaissa ja muissa saamaan rakenteita. Ja mä tiedän, että nuorisolain esimerkiksi tämä ryhmä on jo useamman vuoden, niin, ja, mutta sen tunnettavuus, sen käytettävyys, se asiantuntijaryhmä, niin miten sä asemoit niin kuin tähän? Itse en kovin paljon ole ollut sitten niin kuin nuorisotakuun vinkkelistä, mutta et mulla on se käsitys, että se on, silloin kun se hyvin toimii, niin se on hyvä ja semmoinen kokoava. Ja siellä on mahdollista myös sitten katsoa tätä nuorisotakuun toimeenpanoa. Ja nyt sitten esimerkiksi sitten kun nämä ohjaamo- ja kohtaamo-hankkeet, joita toteutetaan ESR:llä, niin kyllä mä näkisin, että siinä on niin kuin keskeisenä on sitten tämä nuorisolain yhteistyöryhmä, mutta mulla ei suoraan sanottuna ole ihan sellaista niin kuin tarkkaa yksityiskohtaista, että se ei ole ehkä silleen tullut tuossa meidän työssä, mutta toki se, että ei niin kuin rinnakkaisia ryhmiä kannata perustaa, että esimerkiksi sitten olisi erikseen nuorten pitkäaikaistyöttömien ryhmää tai jotain tämän tyyppistä, vaan katsottaisiin sitten se, niin kuin se toimijakartta ja ne rakenteet, että missä ryhmässä käsitellään mitkäkin asiat ja sitten se koordinointi olisi tärkeää. Joo, kiitoksia. Otetaan vielä viimeinen kysymys sieltä. Joo, eli on Ville Grönberg tältä THL:stä. Niin tuossa viikonloppuna, kun kävin Jumbossa, niin mietin sitä, kun siellä pakolaisia hengailee, että onko siihen jotain erityistä suunnitteilla nyt, että nämä pääsisi niin kuin nopeasti töihin. Että onko siinä nyt sit hallituksella tai kärkihankkeessa tai jossain niin kuin jotain lisää panostusta? No siis se on, sitä sivuttiin tässä eilen tässä vierailussa, mutta siis se on TEMissä, se ei ole siinä meidän ryhmässä valmisteilla, mutta se elää se tilanne koko ajan ja tavoitteena olisi, että saataisiin sitten, pystyttäisiin nopeuttamaan sitä sitten turvapaikan ja oleskeluluvan saaneita sitten, että he pääsisivät nopeammin sitten kiinni myös sitten tähän sitten työelämään tai palveluihin. Et työn alla on, mutta että niin kuin Tilanne sitten, paljon tulee asioita joka päivä. Et mulla ei tähänkään valitettavasti ihan täsmällisempää. Kiitos kovasti Evelinalle ja Hannalle näistä esityksistä. Et ennen kuin lähdetään syömään, niin tänään vietetään kansainvälistä Change Daytä, milloin me voimme kaikki antaa lupauksia, me ammattilaiset, siitä, että miten me voimme tuottaa parempia sosiaali- ja terveyspalveluita, pieniä arjen tekoja ja oivalluksia. Ja me sokralaiset ollaan ajateltu sellainen lupaus, että me lupaamme edesauttaa sitä, että ihminen tulee nähdyksi ja kuulluksi ja hänellä on mahdollisuus vaikuttaa omiin palveluihinsa, ja me haastetaan nyt teidät kaikki hanketoimijat tekemään myös näitä pieniä lupauksia. Ja Lea Kurki, meidän viestintäsuunnittelija, tulee näyttämään vähän, miten Innokylässä näitä lupauksia voi antaa. Mutta te, jotka olette täällä paikan päällä, niin teillä on mahdollisuus omakustanteisesti lounastaa tuossa THL:n lounasravintolassa, joka on portaat alas, niin siellä on sellainen Change Day-seinäke. Eli siellä voi käydä antamassa lupauksia, mutta myös on, jos haluaa käydä vähän ulkona piipahtamassa, niin voi käydä vaikka nepalilaisessa ravintolassa, joka on Mannerheimin tietä alaspäin juuri ennen kuin raitiovaunu 10 kääntyy. Mutta ennen kuin annan Lealle puheenvuoron, niin jatketaan ohjelmaa täällä salissa kello 13.15. Lea, ole hyvä. Kuuluuko tämä? Kuuluu. No niin. Mä en nyt hirveän pitkään enää tätä pidättele. Teillä on varmaan kiire lounaalle. Eli mä oon Lea Kurki ja Sokran viestiä. Ja ihan lyhyesti vaan haluan kannustaa teitä nyt, kun menette lounaalle, niin tuolla alhaalla on meillä Change Day-seinä. Eli sinne voi mennä jättämään oman kädenjäljen parempien tulevaisuuden palveluiden edistämiseksi. Ja meillä Sokrassa oikeastaan me halutaan vielä kannustaa tämmöisellä erityiskysymyksellä. Eli kannustaa teitä miettimään, että miten lisään asiakasosallisuutta palveluissa tai omassa hankkeessa.
Ja tietenkin meillä on tässä pieni kytky, eli meillä on Innokylä-palvelu, ja siellä meillä on Sokra-solmuverkosto, jossa on tällä hetkellä 41 toimintalinjan 5 hanketta. Ja Tampereella olleet tietää, että kun ensimmäistä kertaa Innokylää tuossa pari viikkoa sitten harjoiteltiin, niin ei mennyt ihan niin kuin olisi pitänyt. Eli koko palvelu oli alhaalla. Ja sanotaan nyt näin, että kun sitten selvittelin täällä päässä, niin näin käy kuulemma 2 kertaa vuodessa. Eli syynä ei ollut se, että 30 henkilöä yritti päästä Innokylään samaan aikaan, vaan tosiaan se, että meillä oli älyttömän huono säkä. Eli ei lannistuta, vaan mennään Innokylään ja mennään lupailemaan asioita. Et nyt saa, niin kun kukaan ei kysele jälkeenpäin, että onnistuiko lupaus, että nyt saa vaan luvata. Ja meillä on vielä tässä toinen asia, mistä mä haluan muistuttaa. Eli me etsitään parasta mahdollista nimeä tälle meidän tekemiselle toimintalinjan 5 hankkeelle. Ja näitä ehdotuksia voi laittaa sinne Innokylään ja toki parhaat ehdotukset sitten myös palkitaan. Eli meillä on julkaisuja siellä, 6 kappaletta kirjoja aiheeseen tematiikkaan liittyviä, muun muassa tämmöinen Mikä meitä jakaa -julkaisu muutama vuosi sitten ilmestynyt. Ja sitten meillä on erilaisia pienempiä tuotepalkintoja, muun muassa raakasuklaapaketti omaa valmistamista varten. Eli käykää rohkeasti ehdottamassa, villetkin ideat sallitaan tässä vaiheessa. Mutta nyt siis lounaalle. Kiitoksia.